Moikka. Mä oon Maria Nikulaakso Nuorten Väestöliitosta. Tällä luennolla mä puhun seksuaalisesta häirinnästä. Mä oon koulutukseltani sosiologi, seksuaalineuvoja, seksuaaliterapeutti ja kliininen seksologi. Eli luento käsittelee seksuaalista häirintää, sitä, mitä seksuaalinen häirintä on, kuka voi häiritä ja ketä, voiko häirintään syyllistyä tietämättään, mikä on huumorin ja häirinnän ero, ja mitä tehdä, jos kohtaa seksuaalista häirintää? Eli seksuaalista häirintää voi kokea ihan kuka tahansa ja samoista voi tehdä kuka tahansa. Eli se ei rajoitu sukupuoleen tai seksuaaliseen identiteettiin. On kuitenkin niin, että historian läpi niin seksuaalinen häirintä on kohdistunut selvästi enemmän naisiin. Mutta tosiaan voi kohdistua kehen vaan. Mä haluaisin, että nyt sä hetken aikaa miettisit itse, että mitä se seksuaalinen häirintä voi olla. Laita vaikka tauolle tää luento hetkeksi ja voit miettiä itse, kirjata ylös tai sitten miettiä ihan mielessä. Ja sitten kun oot keksinyt jotain asioita, mitä seksuaalinen häirintä voi olla, niin jatka luettua. Jes. Sä oot varmaan keksinyt monta hyvää asiaa sinne, jotka on varmasti oikein, eli ne on varmaan seksuaalista häirintää, kyllä. Mä oon itse miettinyt ja kerännyt tällaisia asioita kuin seksuaalisesti vihjailevat eleet tai ilmeet. Härskit puheet, kaksimieliset vitsit, vartaloa, pukeutumista tai yksityiselämää koskevat huomautukset tai kysymykset. Ja mennään kohta siihen, että milloin kaksimieliset vitsit on häirintää, milloin ne ehkä ei ole sitä. Pornoaineistot, seksuaalisesti värittyneet kirjeet, puhelinsoitot, sähköpostit, viestit, kuvat. Ja näistä mä puhun lisää sitten tuolla luennolla seksuaalinen häirintä netissä. Häirintä voi olla myös seksin ehdottamista epäasiallisessa yhteydessä tai sitten seksin vaatimista vastineeksi jostain. Esimerkiksi työstä tai siis työpaikan saamisesta tai hyvien koulunumeroiden saamisesta siitä, että sä pääset, jos sä vaikka urheilet, niin että sä pääset edustusjoukkueeseen tai sitten vaikka ihan siis tuosta niin kuin meikeestä, tupakasta, alkoholista, huumeista, jostain tällaisesta. Sitten tietysti fyysinen seksuaalissävytteinen koskettelu on häirintää. On myös seksuaalista ahdistelua ja seksuaalinen ahdistelu sitten usein onkin jo rikollista toimintaa. Laitoin tähän myös raiskauksen yrityksen, joka on siis seksuaalista väkivaltaa, joka on aina rikos. Eli määritelmällisesti se ei ole pelkkää häirintää, mutta se voi on kuitenkin jossain määrin tätä samaa ilmiötä. No, mikä sitten on huumorin ja häirinnän ero? No, tärkein ero on se, että huumori on kaikkien osapuolien mielestä hauskaa, häirintä ei. Eli häirinnän ilmapiiri on semmoinen uhkaava, vihamielinen, halventava, nöyryyttävä tai ahdistava. Ja huumorin ilmapiiri taas on sellainen turvallinen ja hauska. Ja siinä jokaisella on kuka vaan pystyy sanomaan siinä, että hei, et nyt tämä oli vähän huono tai et tämä ei ole nyt kiva. Ja sitten myös niin kun huumori on ehkä sellaista molemminpuolista, eli molemmat heittää siinä, eikä niin, että se kohdistuu yhteen tai tiettyihin henkilöihin. Ja seksuaalinen häirintä onkin yksi vallankäytön muoto. Usein mä oon kuullut sanottavan, että no kyllähän sen siitä tietää, että tää on huumoria eikä häirintää, että kyllähän se toinen sanois, jos se ei olisi siitä kivaa. Mut niin ei kuitenkaan aina oo.
Eli tosiaan häirintään liittyy se vallankäytön elementti, mikä tarkoittaa siis sitä, että aina se häiritty ei todellakaan uskalla sanoa, että tämä ei tunnu musta kivalta. Eli siitä, että se toinen ei voi päätellä, siitä, että toinen ei sano mitään, niin ei voi päätellä, että tämä olisi hänestä ihan ok. Eli älä oleta, vaan kysy, jos tulee pienikin epäilys siitä, että tämä voisi olla jollekin osapuolelle tässä ikävää. Ja, tai sitten jos et voi kysyä, niin sitten on parempi jättää ne härskit vitsit kertomatta. No sitten toinen tehtävä, samalla tavalla kuin äsken, niin mietit, että mitä tehdä, jos kohtaa seksuaalista häirintää tai ahdistelua. Eli laita taas hetkeksi luento tauolle ja jatka sitten, kun olet keksinyt muutaman asian. Eli jos kohtaat seksuaalista häirintää tai ahdistelua, niin sulla on oikeus olla ikävä, inhottava, epäkohtelias. Eli osoita, että sä et halua tulla kosketetuksi tai sä et halua, että sulle puhutaan noin tai sulle lähetetään tuollaisia viestejä. Siirry tilanteesta kauemmas. Jos oot kaksin häiritsijän kanssa, niin lähde pois. Sano reippaasti ja kuuluvasti ei. Sä voit sanoa, että sä et lopeta, mä en halua, että sä teet noin. Tai sä voit keksiä tekosyyn, että mun täytyy lähteä, mua odotetaan kotona. Ihan mitä vaan. Sanot ei, lähet pois. Jos se toinen silti jatkaa, niin sitten voit kyllä ajatella olevasi vaarassa. Jolloin lähdet vaan nopeasti tilanteesta pois, ihan ilman mitään selityksiä. Poistut muiden ihmisten seuraa. Vaikka sä olisit ensin luvannut jotain, vaikka olisi ensin ollut ehkä jotain niin kuin yhteisymmärryksessä tapahtuvaa, kivalta tuntunutta juttua, niin ei tarvii jäädä, vaan lähde pois. Soita vanhemmille tai jollekin tutulle luotettavalle ihmiselle, että tulee hakea pois, jos tilanne sitä vaatii. No sitten jos olet paikalla, kun muuta häiritään tai ahdistellaan, niin auta ihmeessä häntä pääsemään tilanteesta pois. Men väliin, puutu siihen tai sitten vaan haet ihmisen pois jollain verukkeella. Jos sä itse tai joku muu on kohdannut tällaista ikävää käytöstä, häirintää, ahdistelua, niin kerro ihmeessä siitä jollekin luotettavalle aikuiselle. Omalle vanhemmalle, opettajalle, kouluterkkarille, kummille, mummolle, ihan kelle vaan luotettavalle aikuiselle. Yleensä aikuinen pysähtyy kuuntelemaan. Jos jostain syystä ei, niin puhu jollekin toiselle aikuiselle. On tosi tärkeää, että sä et jää tämän asian kanssa yksin. Ja sitten tämän luotettavan aikuisen kanssa te voitte yhdessä arvioida sitä tilannetta, miettiä, että onko tarvetta jatkotoimenpiteille. Esimerkiksi rikosilmoituksen teolle tai sitten muulle ilmoitukselle, esimerkiksi jos häiritsijä on vaikkapa urheiluseurasta tai koulusta, niin silloin se on sellainen asia, joka pitää viedä eteenpäin, koska hän luultavasti tekee samaa toimintaa myös muita kohtaan. Eli sä autat myös muita siinä, kun sä autat itseäsi. Ja toki on tärkeää muistaa se, että jos se, mitä siinä on tapahtunut, on sellaista, että se on aiheuttanut sulle tosi pahaa oloa, niin sit on tärkeää, että sä saat keskusteluapua ammattilaiselta sen tilanteen purkamiseksi, ettei se jää vaivaamaan pitkäksi aikaa. Sitten jos sulle ei ole lähipiirissä sellaista luotettavaa aikuista, niin meillä järjestöillähän on paljon palveluita. Esimerkiksi meidän Väestöliiton nuorten seksuaalineuvontatsäät, Mannerheimin lastensuojeluliiton nuorten netti, joihin voi myös ottaa yhteyttä tällaisissa tilanteissa. Ja sitten siellä yhdessä mietitään, että mitä lähdetään tekemään. Eli yksin ei kannata. Mä muistutan tosiaan, mainitsinkin meidän seksuaalineuvontachatin, mutta meillä on myös muita ilmaisia anonyymejä palveluita nuorille seksuaalisuudesta. Kannattaa tutustua. Niin kuin mä sanoin,
tässä on toinen osa tätä luentoa, seksuaalinen häirintä netissä, niin kannattaa käydä katsomassa myös se. Kiitos.